Uranaa urheilijan paras kaveri. Näin komeasti alkaa tämänkertainen VO2-mestarit-jakso ja olemme Sulkavalla suursouduissa. Tässä jaksossa tulette näkemään, kuinka Mikkelin naissoutajat yrittävät rikkoa tuon reittiennätyksen ja samalla tietysti voittaa Suomen mestaruuden. Mutta luvassa on paljon muutakin mielenkiintoista ja mukavaa toimintaa, kuten tuo meidän supersankarimme Markku Saarinen, joka valmistautuu tuon hurjaan viikon pyöräilyyn. Tulette näkemään pientä valmistautumista hänenkin kohdallaan, mutta nyt mennään katsomaan, kuinka naiset ovat valmiina suuren urakkaansa. Aina niin kuin tavallaan suunnitellusti, että ruokailut ja muut, mutta täytyy myöntää, että jännittää aika paljon. Että kyllä jännittää paljon enemmän kuin viime vuonna. Jollakin lailla tässä on niin omat paineensa ja ehkä niin kuin tietää, mitä on edessä, mitä on tulossa. Aamu on alkanut aamu uinnilla hyvin mukavasti täällä sama lätäkön Saimaan rannalla. Ja syönyt hyvää aamupalaa ja semmoista. Ihan rennolla mielellä ollaan. Fiilikät sulla on nähty? Mulla on oikein hyvä. Vähän perhosia on jaloissa, mutta muuten ihan tekee mieli päästä soutamaan. Me on tosiaan niin hyvä porukka, että mun mielestä mä oon täysin luottavainen, että me pystytään ja tapellaan aikaa vastaan. Tietenkin ensimmäinen tavoite on olla paras naisjoukkue. Esko hommas meille tämmöiset kivat punaiset paidat meillä on täällä selässä. Nimi ja paikkanumero. Näillä mennään tää alku ja maalin jälkeen ja sitten meillä on siniset soutupaidat tuolla veneessä muuten. No miltä sitä nyt vaikuttaa? Vähän on tuulta ilmassa, keli on aika hyvä. Tuleeko se ennätys nyt? No kyllä todella haluan uskoa siihen, mutta kuka tietää ennen kuin soudut on soudettu. Sitten näkee mikä on se tilanne. Mutta ei voi lähteä sillä mielelläkään, että luovuttaa jo ennen kuin on startti tapahtunut. No ei varmasti, tytöt eivät kyllä luovuta, mutta nyt ennen kuin päästään näitä vauhtiin ja palataan tuohon hurjaan suoritukseen sitten jakson lopussa, mennäänpä katsomaan toista meidän suurta sankaria, nimittäin Markku Saarista. Ja nyt näette, kuinka hän valmistautuu tuohon hurjaan urakkaansa 7 vuorokauden pyöräilyyn kotona pyöräilemällä wattbikella. Nyt kun se loppuvuodesta on se 7 vuorokauden pyöräily, niin mulla on täällä kotona 2 pyörää, joilla minä harjoittelen. Toinen on niin se tämä fatbike. Ja tällä mä tykkään tehdä semmoisia erilaisia harjoitteita, että täällä on hyvä ottaa erilaista tehoharjoittelua, koska tässä pysyy niin kuin koko ajan se vastus vakiona ja olosuhteet pysyy vakiona. No pisimmät harjoitukset tässä on ollut 6 tuntia, että mä tykkään myös ajaa tällä niin kuin semmoista peruskestävyyslenkkiä. Ja sitten tässä pystyy yhdistelemään, kun tässä on erilaisia juttuja, että tulee ilmasäädöllä, tulee vastusta tuonne. Ja sitten pystyy vielä ottamaan toisenlaista magneettivastusta, niin että sä saat oikein hyviä vastuksia saat tähän pyörään, niin pystyy ottamaan semmoisia hyviä voimareenejä. Kylläpä se oma naama on tullut tutuksi, kun tuossa sitä peilistä kahtelee, että sitäpä minä yleensä teen. Että minä yleensä en kuuntele mitään, en kahtele videoita enkä mitään, vaan siinä kun reenataan, niin sitten reenataan ja tehdään sitä hommaa. Että säkin tässä sisätiloissa istut yksin pyörän päällä, tuijotat vaan ihteiskuvaa peilistä ja reenat ja polet ja oot siinä omia ajatuksia kanssa, niin se on parasta harjoitusta juuri näitä
pitkiä juttuja varten, mitä sitten rullilla vejetään, niin ei sitä oikeastaan muuta tarvitse tehdä kuin sitä, niin se on se paras juttu. No minä ajattelin ottaa semmoisen intervallijutun, että se intervallin kokonaiskesto saattaa olla 15 minuuttia tai puoli tuntia, ja sitten sen kokonaiskeston aikana otetaan muutamia semmoisia oikein topakkoja intervalleja, että vedetään niin ihan tappia asti, että kuuluu korkealle sukemaukseen. Puolen minuutin päästä lähdetään vetämään semmoinen lyhkäinen intervalli, että intervallireeni on kaikkein pahin reeni. Ei ole mikään niin raskas. Eikä mikään niin kuluttava. No niin, minäpä näytän teille tuolta parvekkeelta sen toisen pyörän. Varsinaisen instrumentin. Millä tehdään sitten tämä 7 vuorokauden pyöräily. Joo, tässä se sitten se varsinainen instrumentti on maantiepyörä, joka on nostettu tämmöisen harjoitusvastuksen päälle, ja tällä olisi tarkoitus sitten marraskuussa ajaa se viikko Karisman ostoskeskuksessa Lahdessa. Harjoittelusta ja siitä enempi seuraavalla kerralla. Pikku se on hermostunut, mutta ei se mitään, kyllä se siitä lähtee. Missä minun Airo? Ihan rauhassa. Nyt Riitta ja siitä voi vähän huomata, ketkä pystyy. Vielä vaan. Pauli, sä olet nyt sitten valmistanut tän tyttöjen veneen. Kyllä. Minkälainen prosessi tämmöiseen kirkkoveneen tekeminen oikein on? No kyllähän se reilu kuukauden päivät vie ennen kuin se on ihan soutukunnossa. Tai vielä se soutuporukka sitten virittelee sitä oman maan mukaan. No siihen tietysti niin sitä tehdään köli ja sen päälle tulee sitten mallikaaret. Ja siitä ruvetaan sitten lautakerrassa kasaamaan sitä. Se kun on 15 ukkoa, että se pitää kantaa kaikki, että ei tule sukellusvenettä. Niin aivan, meidän tapauksessa naista nyt. Vähän kevyempiä. Niin, kyllä. Onks tää nyt sitten se voittovene? Kyllä, tämä on se. Ensimmäisenä tulee. Näin se on uskottava. Lähdetään katsomaan, voitetaanko tällä veneellä Suomen mestaruus ja tehdäänkö se reittiennätys. Ja lähtee. Ei haittaa, hyvin päästi. Ja pitkä veto. Ja pitkä. Ja pitkä. Ja pitkä. Ja rauhassa, aaltoja tulee vähän. Pitkä. Ja veto. Ja liuku. Ja veto. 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 Ja liuku. Ja veto. Ja veto, ei haittaa mitään. Liuku vaan. Veto. Ja liuku. Noin just. Hienosti menee. Ja veto. Ja liuku. Mikä siinä soudussa viettää? Just se, kun saa ylittää itsensä ja saa sen valtavan hyvän olon siitä, kun on tehnyt jotain uskomatonta koko joukkueen niin kuin eteen. Siinä on varmaan ihan siis parasta se vesillä olo, kun sä oot niin lähellä sitä vettä. Semmoinen itsensä rääkkääminen, niin se on vaan kiva, että sitten kun on soutanut, niin tietää soutaneensa kyllä jostakin, jos ei muusta, niin rakoista käsistä. Ja nyt on yksi vene mitä väliä, paine vähän. Vihtavuori lähti tuon toiseen letkaan, liukuu.
Noin, Kouvolan letkaa. Tarkka. Ja liukuu. 3 metriä. Rento. Hyvä. Kun katsoo kirkkoveneitä vaikka niin kuin jonkun sillankin päältä, kun joukkueet soutaa, jos se menee nätisti, niin se on mielestäni hirveän kaunista. Se on jotenkin suomalaista. Ja... tämä kirkkovene kuuluu meidän kulttuuriin, että se, että mun, mä aina on semmoisten lajien niin kuin kannalta, joilla on myöskin juuriakin jotakin. Ja kirkkovene, jos mikään, niin kuuluu Saimaalle. Nyt nautitaan hetki kaupallista tiedotteista ja sen jälkeen palaamme tänne Sulkavalle ja katsotaan syntyykö uusi reittiennätys ja tuleeko Mikkelin naissooteista Suomen mestareita. Tervetuloa takaisin VO2-mestarit-ohjelmaan ja tietysti Sulkavalle suursoutuihin. Kohta nähdään, pystyykö Mikkelin naissoutajat rikkomaan tuon reittiennätyksen ja täten myös voittamaan Suomen mestaruuden. Mutta vierelläni on kaveri, joka varmasti tietää tästä soudusta lähestulkoon kaiken. Kerropa vähän, että mikä tämä Sulkavan soudun taika niin sanotusti on? No tämä on ollut pitkä ja edelleenkin on maailman suurin soututapahtuma. Parhaimmillaan 10 vuotta sitten oli yli 10 000 osanottajaa muutamana vuonna ja siitä nyt on pikkasen tultu alaspäin, mutta edelleen tänäkin vuonna on lähes 6 000 osanottajaa. Tämä kirkkovene tässä, mistä esimerkki on meidänkin takana, niin aikanaan tällä mentiin Pyhäsin kirkkoon tuolla saaristossa soudettiin ja sieltä sitten niin kaikista hyvistä asioista tulee tämmöinen kilpailumuoto, niin tuli kirkkovenesoudustakin ja erittäin suosittu laji meilläkin täällä osanottajia 15 eri maasta kirkkoveneessä. Soudetaan retkisoutua, soudetaan kerralla saari ympäri ja kovaakin tämä menee 60 kilometriä soudettu alle 4 tunnin tällä vehkellä. 15 henkilöä veneessä, 14 soutaa, yksi pitää perä. Mutta on täällä näköjään muutakin kuin pelkkää kovaa soutamista. Täällä on paljon ihmisiä, markkinatunnelmaa, eli teillä on myös tämmöinenkin tavoite, että ihmisiä houkutellaan. Kyllä, tietysti varmaan aika suurimmalle osalle tätä meidän tapahtumaa, noin 6000 osanottajaa nytkin, niin varmaan suurimmalle osalle tämä on semmoinen itsensä mittaaminen ja sitten enemmän tai vähemmän lepposa läpimeno, mihin kuuluu sitten tämmöinen kesäisen viikonloppu. Upea liikunnallinen viettotapa, mihin kuuluu sitten erilaista vapaa-ajan viettoa. Meillä on vähän tämmöistä tapahtumatoria täällä. On erilaista esiintyjää päivisin tuossa ja tietysti illat huipentaa sitten tanssiorkesterit tuossa. Ja tänä vuonna Dingo muun muassa sitten on lauantai-iltana esiintymässä. No mikäs täällä on tunnelma yleisesti ottaen? Ainakin nyt näyttää aurinko paistaa, ihmiset on iloisia. Aikana kun tämä 45 vuotta sitten pantiin liikkeelle tämä soututapahtuma, niin silloiset puuha-ihmiset niin kyllä teki hyvän sopimuksen tuon yläkerran kanssa, että oikeastaan aina täällä on tämmöinen keli kuin nytkin. Kuvaa vaan se, että nyt tuli alkukesä erittäin kylmä ja viileitä ja niin vasta kun ruvettiin viikko sitten katsomaan sääennusta, niin näytti, että keskiviikkona täällä rupeaa paistamaan ja lämpimään ja näin tässä on käynyt. No mites tämä Sulkavan seudun tulevaisuus? Mihinkä suuntaan tämä voi vielä kehittyä? No toiveet on korkealla siinä, että tietysti osanottajamäärät on tuossa 10 vuodessa pikkasen laskenut koko ajan, mutta niihin on kyllä tartuttu näihin haasteisiin aika tarmokkaasti ja tehdään erilaista asiakastutkimustyötä koko ajan. Paneudutaan siihen, mitä asiakkaat tänä päivänä haluaa. Ja tietysti koetaan tätä puuvenekulttuuria vähän levittää, koetaan nuoria souteja saa mukaan. Ja kyllä tietysti tavoite edelleen on se, että tulevan 5 vuoden aikanakin niin soutajia, meloja täällä on vähintään 5-6 000. Että se on jo hyvä luku, mutta enemmänkin saa tulla. Pannaan tappi veneeseen, niin kuin sanonta kuuluu. Ja nyt on vuorossa tämän päivän raju haaste. Sulkavan suursoudussa yritetään naisjoukkueen reittiennätystä, joka on noin 4 tuntia 18 minuuttia ja se on tällä hetkellä Leppävirran joukkueen hallussa. Ja matkahan on GPS-nykyisten mittausten mukaan noin 58 kilometriä. Ja... tarkka hyvä veto, nyt tulee joutelee perisen elä vastaan. Hienoa liukuvaa. Noin tasainen puristus, liukuu. Ajoitukset kuntoon nyt! Kädet nyt! Noin! Tässä näkyy tää reitti, eli tämmönen ympyrä kierretään. Täältä lähdettiin, mennään kokonainen ympyrä, muutama mutka ja päädytään tuonne Sulkavaan lähelle keskustaa. Nyt ollaan täällä Hirviniemessä puolessa välissä ja näytti vähän siitä tuossa äskeisessä paikassa, että pikkasen on Mikkeli jäänyt tuosta johtavasta naistiimistä, mutta katsotaan mikä on nyt tilanne. Thank you.
vetoon. Jalat. Liuku. Vetoon. Yhdenaikaisuus. Nyt. Liuku. Veto. Liuku. Jalat. Liuku. Jalat. Hienosti. Pidetä omaa hyvää vauhtia. Jokainen tappelee. Hienoa. Jalat. 13 tasan, ei riitä. Nyt. Pitempi veto. Ja kattokaa tahti. Ja jokainen osallistuu ihan kuin äsken. Nyt. Nyt. Painetta lisää, perkele. Oikeesti nyt soutaa. Seijaa. Painetta hyvää, noin. Loistavaa. Ja pidetään tahti. 14.4. Perkeana, nyt ei, vaikka minä vedän tämän moottoriveneellä, jos ei mene loppuun asti, mutta nyt pitää taistella. Liukuu. Ja kova veto, hae kaukaa. Anu, pakko pystyy kauempaa. Veto. Jalat. Seija, sinä vedät sitten, etkä juttele, paine. Jalat. Veto. Ota se vittuiluna vaikka, mutta nyt vedetään! Veto! Jalat! Harmittaa maalissa, jos nyt ette tee töitä! 15 sekuntia Kouvolaan ja 25 Jouteleeseen! Otin jo eri linjan kuin Kouvola. Nyt! Eikä lopeteta soutamista kuin juu vaan. Eikä mitään keelejä enää. Paine! Jalat! Veto! Jalat! Veto! Veto! Uskokaa nyt minua, että kun ei joku vajaa 100 metriä, perkele, joutelee se. Tämän verran, kun haluatte hävitä. Paine! Jalat! Nyt joutte Kouvolan peesiin, nyt! Eikä me peesistä tiputa! Veto! Tarkka! Hyvä! Ukot ei halua hävitä akkaporukalle, sen tiedätte tuossa sekarissa. Nyt veto! Hyvä Kouvola, vedetään, vedetään! Veto, veto! Jalat! Koko ajan tulevat lähemmäksi. Nyt! Veto! Vahva! Pitkä! Haluatteko ihan oikeasti, että yritetään voittaa? Nyt yritetään sitten. Nyt painetta jokainen. Pitkä veto ja vahva. Nyt lähtee viimeinen vitonen. Nyt on pakko tehdä, muuten ei, ole, ei keritä. Nyt! Loppusuoran käännös jo näkyy. Liukuu. Kohta. Nyt! Aivan sikana! Nyt menee ohi. Paine! Nyt! Nyt! Jalat! 50 metriä. Nyt! Jalat! Jalat! Näyttäkää nyt perkele, mistä on Mikkeli soutajat tehty nyt! Kouvola ohi nyt! Joka vedolla saavutetaan! Nyt! Nyt! Liuku! Liuku! 14 tasan! Hienoa! Nyt on kaikilla on kunnon ote! Veto! Veto! Jalat! 800 metriä! Kuulutus kuuluu jo! Nyt! Liukuu! Ja nyt pitäis tuo sekari voittaa! Nyt! Lähtee! Hyvällä tekniikalla! Vetopituudet kuntoon! Anu, kauaks se veto nytte! Maalissa kahtovat! Nyt! 3, 2, 1! Ja siinä! Ei ollut hyvä päivä kyllä. Mutta hyvä suoritus, ei mitään. Naiset taisteli hyvin, mutta ei mitään paremmille hävitti. Siinä Kietävälän lossi, sillä suoralla tuli sitä eroa liikaa. Eikä vaikka minä käskytin kyllä, niin kuin, myös sovittiin omasta mielestä se väli kyllä kanssa ihan kovaa, mutta noin vaan yksinkertaisin meni sen kovempaa. Kyllä se jos meinaa sen virranviemien
ennätyksen joku rikkoo, niin pitää olla kova joukkue, pitää olla kyllä keliikin. Kädet on auki. Tämä oli siis johonkin elämäni hirveän sulkava. Töitä sai tehdä ihan sikana. Ihan kuin olisi kovasti selkänsä. Pahin reissu ikinä. Takapuoli ihan muussina, pyöryttää, oksettaa. Jalat meinas krämpata tuolla varmaan 15 kilsaa ennen maali. Harmi vaan, kun hävittiin tää hopee. Se vituuttaa ihan sikaan. Eli sain suolaa onneksi otettua siinä sen verran, että se meni ohi ja... Nää on pieniä vielä. Hyvin tapeltu, ei siinä mitään. Tällaista se urheilu on. Aina ei voi voittaa, mutta eihän tuo hopeakaan ole häpeä. No, ensi viikolla urheilukarkelot jatkuvat. Olemme nimittäin Sonkajärvellä Eukonkannon MM-kisoissa. Siellä Joni Juntunen yrittää rikkoa uuden reittiennätyksen ja tietysti voittaa MM-kultaa. Mutta vielä tähän loppuun. Päästäänpäs meidän supersankarimme Markku Saaren asiaan. Hän tekee teille aika mielenkiintoisen puuran. Ei muuta kuin ensi viikkoon. Moi moi! Heraproteiinia. Pikkasen. Nyt tässä on tämmöstä musta viinimarjaa. Mä laitan sinne. Tulee hyvä hiilihydraatti tuosta marjasta ja sitten tuo hera on oikein mainio tuo valkuaisaineen lähde siinä. Vehnäalkiota, hyvä juttu. Ja sitten niin mulla on tässä kauraryyniä. 2 raakaa kananmunnaa. Näyttää hurjalle, mutta on tosi hyvän makuinen. Ja saapi riittävästi justiinsa tarpeellisia aineita näin reenin jälkeen. No, nämä ultrapyöräilijän sapuskat, ne on yhtä yksinkertaisia kuin reeni ja elämä muutenkin.